Dune Part 2 on ihan hullu leffa. Kannattaa ehdottomasti katsoa leffateatterissa, koska siinä on semmoisia kohtauksia, jotka saa sen leffan tuntumaan kaikista aidoimmalta oikeassa leffateatterissa. Sä pystyt tuntemaan tämän maailman mittakaavat. Joskus ne äänet on kovalla vaan, koska ne luonnolliset olosuhteet elokuvassa aiheuttaa sen, tai sitten jossain eeppisessä kohtauksessa sitä parannellaan törkeän kovalla musiikilla. Se ei vaan voisi olla samanlainen kotiteatterissa. Dune itsessään on siitä erityinen, että sen kirja tai kirjasarja tuli jo reippaasti ennen Star Warsia, ja Star Wars otti siitä huomattavasti vaikutteita, kuten esimerkiksi hiekkaplaneetta, hiekkamadot ja hengellisyyden painoarvo. Mutta toisin kuin Star Wars, Dune on suunnattu enemmän aikuisille kuin lapsille. Duneista ei paljon myydä mitään leluja, eikä siinä ole semmosia hassuja, söpöjä alieneita tai robotteja. Toisaalta Star Wars on erityinen, kun ne alkuperäiset näyttelijät ei olleet aluksi mitään supertähtiä. Dune puolestaan herättää kiinnostusta, kun kaikki näyttelijät ovat jo ennestään supertähtiä. Edellisessä Dunessa nämä pahikset on tuhonneet hyvisten linnoituksen ja syösseet herttua Atreidesin pois valtaistuimelta. Nyt tää Stellan Skarsgårdin näyttelmä Baroni Harkonnen hallitsee koko planeetan maustetuotantoa. Ja se, joka hallitsee maustetta, hallitsee koko universumia. Pahiksilla on kumminkin hidasteena Dunen alkuperäisasukkaat Fremenit, joiden keskuuteen herttua Atreidesin poika Paul ja Paulin raskaana oleva äiti Jessica ovat piiloutuneet. Paikallisten Fremenien johtaja Stilgar uskoo, että Paul on näiden Fremenien ja koko Dunen tuleva messias, pelastaja, the chosen one. Jotkut ei kuitenkaan usko ja on vähän loukkaantuneita, miten tämmöinen toisesta maailmasta tullut valkoihoinen hopealusikka suussa syntynyt poika voisi yhtäkkiä johtaa tätä kansaa. Eniten miksi mä ehkä tykkään tästä Duneista on se, miten se parantaa olemassa olevia skifi-elementtejä. Esimerkiksi Star Warsissa, Star Trekissä ja varmaan monessa muussa avaruusoperassa, kun ne alkaa taistelemaan avaruuslaivoilla ja sanoo shields up, eli suojakilvet päälle. Me ei koskaan nähdä niitä suojakilpiä, koska ne on olevinaan näkymättömiä. Vitsit tulee mieleen jotkut päiväkotileikit, kun puhuu näistä. Dune hoitaa tämän homman niin, että tässä näytetään, miten ne suojakilvet toimii. Jo ensimmäisessä osassa tehtiin selväksi, että samat näkymättömät suojakilvet, joita ne käyttää lähitaistelussa, ne on myös kaikissa niiden aluksissa. Ja vaikka ne olisi käytössä, se uhka pahiksista konkretisoituu, kun näkee, mikä voima joissakin ohjuksissa on, kun ne porautuu täydellä voimalla sen suojakilvenkin läpi. Pahisten maailma teki kans vaikutuksen. Tää leffa on ovella, kun se ei aina näytä näiden pahisten raakuutta, vaan se jättää sen katsojan mielikuvitukseen. Itse en pidä mistään Saw-leffoista esimerkiksi, niin olin tyytyväinen, että tässä pidettiin hyvin minimissä se silpominen. Yhdessä kohtaa mä kyllä sulin silmät, kun ei pystynyt katsoa yhden palvelijan teloitusta. Mä huomasin kans yhdessä kohtaa, että oho, tulipas nyt huono olo. Enkä me vaan joudu perumaan huomista työpäivää. Aika mielenkiintoista, miten se sai mut voimaan pahoin kaikilla muilla keinoilla kuin mitä yleensä elokuvissa käytetään. Pakko sanoa, että tämä leffa oli musta pikkasen liian pitkä. Yleensä mua ei haittaa, että leffat on pitkiä, mutta tuntuu, että tässä tapahtui liikaa asioita liian lyhyessä ajassa. Kun tämä Javier Bardemin hahmo Stilgar kertoi yhdessä kohtaa tälle Paulille Dunen vaaroista, ja sitten joku sanoo, Paul ei ikinä tule selviämään. Mutta sitten niitä vaaroja ei koskaan näytetty. Pisti miettiä, että oliko tässä joku kohtaus, mikä vaan poistettiin, vai että menikö se siinä kirjassakin samalla tavalla silleen off-screen. Ja sitten kun tämä Paul muuttuu lopussa itsevarmaksi, mun on vaikea uskoa sitä muutosta. Tietenkin sitä selitetään tämmöisellä taikajuoman vaikutuksella, mutta silti. Myöhemmin kun mä kuuntelin mun lempipodcastia australialaisten sarjakuva-elokuvanörtti kaverusten The Weekly Planet. Siellä ne mainitsi tästä Duneista, että seuraavan osan olisi tarkoitus selittää, miksi Paulin muutos tuntui siltä, kun siinä olisi jotain mätää. Eli vielä on toivoa. Lopuksi vähän nippelitietoa. Duneista tuli aikoinaan jo 80-luvulla leffa, mutta se nyt on oma lukunsa. Siitä huolimatta tämän uuden Dunen pari hahmoa, keisarin tytär prinsessa Irulan ja tämä Feyd-Rautha Harkonnen, ne on jostain syystä hyvin samanlaisia kuin siinä 80-luvun versiossa. Esimerkiksi tämä Florence Pugh näyttelemä prinsessa, se puhuu ihan törkeän miellyttävällä äänellä, aivan kuten tässä vanhan leffan versiossa. Know then that it is the year 10,191. Ja sitten tämä Harkonnen Jr., se on niin jännä keissi, kun siinä vanhassa sitä näytteli aikansa supertähti Sting, The Police-nimisen bändin rääkyvä lead singer ja basisti, niin sitten tässä uudessa versiossa tämä jäbä on kans yhtä lailla aikamme supertähti Austin Butler, The Living Elvis. Jotenkin ajattelin, että nämä elokuvan tekijät ei haluaisi ottaa inspiraatio siitä vanhasta, huonommasta leffasta, mutta kai ne oli niin samanlaisia siinä kirjassa. Tai sitten
ajat on vaan nyt muuttuneet ja elokuvan tekijät on päättäneet toistaa niitä asioita, mitkä niiden mielestä toimi siinä huonossakin versiossa. Ihan kiva valinta. No joo, kannattaa katsoa tää leffa, jos sulta millään vaan liikenee aikaa ja kiinnostusta. Ja jos sä oot jo katsonut tän, niin kerropas tuolla kommenteissa, että mitä pidit. Ei muuta kuin terve menoa ja nähdään seuraavassa videossa.